wanna spend a minute without you. I know you feel the same. So come on, give me love. I'ma show you how to move with my body. Come hit me with your touch and make me wanna say, damn. And yeah, you know what's up. Ain't nothing I won't do for your body. So give me all you got right now. I know I'm yours, baby. So come give me. Moi! Tervetuloa uudelle videolle. Tänään on maanantai 1.7. eli heinäkuu ja mun synttärikuukausi. Aivan! Meillä on viikon vasta synttärit. Jännittävää! Ja me ollaan tällä hetkellä Töölössä. Mä tulin kynsihuollosta. Ja mitäs mä seuraavaksi tänään tekee? Meillä on tulossa jännä päivä. Tänään on Millan eka pilatestunti. Kyllä. Sä ohjaat meille pilatestunnin ja mä tulin Jep. oppilaaksi. Eli faniksi. Suurin fani. Henkiseksi tueksi. Ehdottomasti. Me lähdettiin nyt matkaan. Ja tää on siis vasta mun 3. kerta, kun mä menen pilatekseen. Ja mä oon ollut kaikkien kertoin Millankaa. Mut mitkä fiilikset sulla on, Milla? Siis mua jännittää niin paljon, että mä valehtelisin, jos mä sanoisin, että mua ei jännitä, koska mä en oo nukkunut moneen päivään. Mä en oo syönyt. Siis mä en oo syönyt tänään kuin aupala, mut musta tuntuu, että mulla ei edes oo nälkä, koska mä oon vaan niin jännittynyt. Mut meidän on pakko mennä hakemaan niitä ruokaa, että mä jaksan sitten 2 tuntia. Me käydään nyt hakemaan ruokaa sulle. Jännittää, mutta myös silti hyvät fiilikset. Tai silleen, että mä niinku ootan tosi paljon. Niinku sä oot innostunut, hyvää jännitystä. Mä oon innostunut ja se on hyvää jännitystä. Jep. Ja kyllä mä uskon, että se menee hyvin. Plus onneksi on niinku tuttuja siinä ryhmässä. Just se näin, ei tarvii jännittää ja se tulee menee varmasti tosi hyvin. Me käydään nyt hakemaan jotain ruokaa ja palataan myöhemmin takas. Mä en kerännyt esitellä itteeni, mutta mä oon tosiaan Iida. Me ollaan alun perin Millankaa työkavereita. Ja me ollaan itse asiassa oltu vaan yhdellä ainoalla työkeikalla yhdessä. Mut meillä klikkas heti ja sitten sovittiin, että me lähdetään yhdessä pilatekseen, joten pilates on tavallaan meidän. Joo, kyllä. Joten totta kai mun on pakko tulla tänne Millan ekalle tunnille. Tää jännitys vaatii journey juicy. Ja me käydään mun mielestä aina journey juicy Niin käydään. pilateksen jälkeen. Se on Meillä on selkeät rutiinit. Tässä on tää studio. Tässä on näitä sänkyjä. Sitten on tuo ikälinkki ja tuolla on vielä tuoli ja ladder barrel. Jännää! Oikeesti on 20 minuuttia ja tää on eka tumpia. Siis mä oikeesti jännitän itteni kuoliaaksi, mutta Se tulee mene hyvin. me harjoitellaan vähän täällä. Joo, me harjoitellaan vielä nyt. Syödään nopea, laitetaan vaatteet ja sitten lähdetään hommiin. Onks hyvä? Ihan sairaan hyvää. No niin, mä oon nyt pitänyt mun kummatkin ohjaukset. Eka ohjaus oli super jännittävää ja se meni ihan ok, mutta mä en ehkä ollut ihan niin tyytyväinen itteeni, että mä vähän unohdin asioita. Tai en mä sille unohdellut, mutta mä vaikka kerroin seuraavan liikkeen ja sitten me oltiin vähän niinku menossa jo tekemään seuraava liikettä ja sitten mä olin silleen, että ei hitto, että mä en kertonut sitä jousta. Vaihdan vielä sininen jousi, jotta se punainen pois tai tälleen. Pari tommosta kävi, mutta muuten mun mielestä meni ihan hyvin. Mutta sitten mä paransin tähän tokaan tuntiin huomattavasti ja nyt mulla meni oikeasti mun mielestä tosi hyvin tää toka tunti. Kerroin just vaikeamman vaihtoehdon, koska tää oli avoin taso, eli täällä oli semmosia, ketkä on harrastanut enemmän liikuntaa ja semmosia, ketkä on harrastanut vähemmän ja oli niinku paljon eri tasoisia. Niin siitä on hyvä olla niinku samaan liikkeeseen just vaikeampi modaus ja helpompi ja tälleen. Niin siinä mä mun mielestä onnistuin tosi hyvin tässä tokassa ohjauksessa. Ja nyt mä ajattelin tehdä vielä muutaman liikkeen ja sitten mä lähden kotiin, koska tänään on ollut pitkä päivä ja huomenna on pitkä päivä. Ja ensi kerralla mä tosiaan sitten oon torstaina ohjaamassa 1 ryhmätunnin. Niin mä ootan jo sitä, koska tää oli ihan superkivaa. Timo oli tehnyt valmiiksi ruokaa. Nyt me syödään pihviä, salaattia, kasviksia. Ja mulla oli oikeesti niin hyvä fiilis tosta pilateksesta. Siis ihan superkiva oli. Toi on kyllä mun unelma ollut nyt jonkun 8 kuukautta. Hyvää huomenta, uusi päivä. Ja siitä on jo muutama päivä, kun mä oon kuvannut viimeksi, koska mä oon ollut vaan töissä. Mutta tänään mä ajattelin, että mä otan teidät mukaan töihin. Okei, mä tein silleen, että mä pakkaan mun kaikki tavarat mukaan, koska mä lähden suoraan töistä
pilatekseen. Ja mä pakkaan nyt kaikki mun tavarat, mitä mä tarvin pilateksessa mukaan, mitä mä tarvin töissä mukaan. Ja lähdetään ihan tällaisena vaan nytten tonne töihin. Ja mä laitan siellä aurinkosuojaa ja näin, koska me ollaan ulkona jonkin verran myös. Niin, tehdään silleen, koska mun pitää tänään olla poikkeuksellisesti itse asiassa vähän aikaisemmin kuin viimeksi töissä, niin ettei tässä nyt tule ihan liian kiire, niin tehdään vaan tälleen, että pakataan tavarat mukaan ja lähdetään. Päivän huikeassa vireessä. Kiitos Helsingin Cup, kiitos hienosta avajasta! Kiitos! Haluan tämmösen viikonloppukassiksi. Yritetään päästä pois tästä parkista, mutta täällä tulee koko ajan autoja. Ja suuntana on Pilates-studio. Yes. Tää on mun toka kerta, kun mä menen pilatekseen. Milla on tosi hyvä ohjaaja, niin kansi mennä, jos teillä on aikaa. Ja tosi halpaa. Vielä. Niin edullista. Käytin hakee Jungle Juiceit. Ja nyt mennään studiolle. Tässä on tunti, että mulla alkaa ryhmätunti. Se olisi ollut täynnä, mutta yksi juttu tänään peruuntuu. Valitettavasti niin. Sitten on 7, mutta sekin on aika täynnä, koska sit mulle jää se yksi laite. Okei, nyt kun toi aurinkorasva on vähän imeytynyt, niin mä laitan tätä Ilian Tinted Serum. Tässä on itse asiassa myös aurinkosuojaa, mutta tässä on vaan 30 ja sit kun mä laitan tätä niin ohoin kerroksen, mä ajattelin, että mä haluan laittaa myös aurinkorasvaa tuohon alle. Noin. Voi ei. Tänään tulee olemaan jännittävä päivä, koska mä oon lähdössä ensin töihin. Mulla alkaa 9.30 ja Timo vie mut töihin. Nyt mä oon töissä. Ja töiden jälkeen Timo tulee hakemaan mut ja me mennään katsomaan yhtä liiketilaa. Niin me mennään liiketilanäyttöön, mihin voisi mahdollisesti tulla mun pilatestudio. Ja mä oon sit niin iloinen. Mä en halua olla vielä liian iloinen, koska jos se tila ei sovellukaan siihen studioon, tai jos siinä on jotain muita esteitä, niin sit mun sydän ei särky. Sit tosi iloinen ja innoissani, että mä pääsen sinne liiketilaan, vaikka ei se ehkä siltä vielä näytä teille, mutta mä oon puhunut tästä varmaan useita kuukausia jo. Ja mä siis ekan kerran kattelin tätä tilaa jo huhtikuussa ja nyt on heinäkuu. Et mä oon kyllä ihan superiloinen ja siis kaikki varmaan mun läheiset on ihan kyllästyneitä. Toivottavasti ei, koska mä puhun mistään muusta nykyään kuin mun pilatestudiosta. Ja mun työkaverit samaan, että sori vaan teille. Mä puhun enää mistään muusta kuin mun tulevasta pilatestudiosta, koska mä oon siitä niin innoissani. Se on ihan hullua, että noi mun pilatestunnit, mitä mä oon pitänyt, on niinku heti täyttynyt. Että mun kaikki tunnit on oikeasti melkein loppuun myytyjä. Ja no okei, ensi viikolla mahtuu vielä aika paljon, mutta mun tunnit on kans silleen tyyliin perjantain 11.12, koska mulla on ensin yksi täystunti perjantaina 10.11, niin sit mä lisäsin toiset tunnin 11.15, 12.15 ja siinä ei oo vielä niinku hirveän monta ilmoittautumista. Niin ne oikeesti niinku menee ihan heti loppuun ja jotkut päivät mulla on just silleen ensi viikolla kanssa keskiviikkona, että mulla on 2 tuntia putkeen, koska ne tunnit vaan täytyy niin nopeasti, että sit mun piti, tai ei mun pitänyt, mutta mä halusin lisätä toisen tunnin, jotta ihmiset tulee mun tunneille ja mä oon saanut ihan superhyvää palautetta mun ohjauksista, mitä mä oon pitänyt ja en oikeastaan saanut mitään huonoa palautetta, joten ai jes, mä oon ehkä luonnonlahjakkuus tässä. Aika moni asiakas on semmonen, ketkä tulee uudelleen. Ja ne on tullut kerran silloin ekalla viikolla, kun mä pidin, ja nyt ne tulee joka viikko. Tai aina silloin, kun ne pystyy. Niin toi on mun mielestä ollut ihan superkivaa, että ihmiset on tykännyt ja halunnut tulla uudelleen. Mut joo, eli mä haluaisin perustaa mun oman pilatestudion. Mä oon tästä vielä hirveästi puhunut, koska se on niin early days, että
silleen mä en halua vaan olla silleen, joo mä haluan perustaa ja koko ajan puhua siitä, että mä haluan perustaa oma studio ja sit se ikinä tapahtuu. Mut nyt se on oikeesti näin lähelle, että se tapahtuu. Niin nyt mä ajattelin, että nyt mä uskallan kertoa, että mun unelma on se, että mä avaan oman pilatestudion Helsinkiin tai Vantaalle. Keskustassa on jo paljon studioita ja mä haluan, että mun työmatka on lyhyt ja tällä hetkellä mä asun Pohjois-Helsingissä, niin mä haluaisin myös, että se mun studio on sitten jossain täällä lähistöllä. Ehkä mattoa, mutta ainakin laitepilatesta. Ja mä haluaisin sinne niitä reformereita, sit mä haluaisin niitä Wunderchaireja, koska siis jos et oo kokeillut laitepilatesta, niin nyt on oikeasti sen aika kokeilla. Se on niin kiva, se tuntuu niin hyvin. Ja Wunderchair on, musta tuntuu niinku aliarvostettu Suomessa, koska sillä saa niin hyvän tuntuman ja sillä voi tehdä niin hyviä liikkeitä, että mä haluan ehdottomasti myös Wunderchaireja mun studiolle. Et ehkä reformereit, mikä on suosituin, ja sitten niitä Wunderchaireja ainakin. Illalla me mennään vietti mun kanssa ravintolaan, koska mulla oli synttärit, niin me mennään juhlistaa mun synttäreitä niin ravintolaan, niin siitä oli hauskaa. Me mennään testaa se yksi ravintola, mikä on tullut tuon Tikkurilaan, mikä on tyyli koko ajan täynnä. Ja me ei olla vielä päästy sinne, niin sen nimi on Vintero, niin mennään testaa sitä tänään. Saatte nähdä kaiken ja mä otan teet mukaan tämän kuvan puhelimella sit siellä liiketilassa ja nähty minkälainen se on. Koska jos siitä tulee mun studio, niin se olisi unelmaa. Ja sit jos mä pääsisin avaa sen vaikka syksyllä tai talvella, niin se olisi ihan täydellistä. Joten stay tuned. Ja jos tää nyt ei ole hyvä, niin mä ilmoin sitten syksyllä, että missä mä tuun ohjaamaan mun pilatestunteja. Timo haki mut töistä ja me ollaan nyt matkalla sinne liiketilaan, joka on Tikkurilassa. Ja mua jännittääkö sua, Timo? On sen verran paljon käynyt kattoo kaikki. No eikö sua ois vähän jännitä mun puolesta? No sun puolesta mua jännittää, mutta itseäni mua ei niinku silleen jännitä. No mua ainakin jännittää, koska mitä jos toi on se liiketila, mihin tulee mun studio, niin kyllä se nyt on aika jännää. Ja mä oon ottanut tätä hetkeä niin kauan. Koska mä sanoin vlogille jo tänään aikaisemmin, että mä oon huhtikuussa jo löytänyt mun tilan. Siitä on hyvä olla. Kauppalehden toimitiloista. Joo. Ja silloin mä niinku otin kuvan siitä ja tälleen, laitin screenshotin siitä toimitilosta ja lähetin Timolle. Et siitä on oikeesti ihan sekakua. Mä muistelin siihen, että se olisi ollut toukokuussa. Mut se voi olla, että se oli toukokuussa. Niin, ei, mutta se oli huhtikuussa jo. Niin, mun galeriassa oli huhtikuussa ne kuvat, eli mä oon 3 kuukautta sitten löytänyt ton tilan, niin on aikakin käydä sitä katsomassa ja sit vaan toivotaan, että se olisi hyvä. Se olisi täydellistä. Me ollaan käyty siellä näytössä ja oli pieni shokki, koska se oli pienempi, se niinku keskitila, mitä siinä pohjapiirustuksessa näytti, koska ne oli rakentanut keittiön, vessan ja invavessan silleen, että just siihen keskitilaan, että se keskitila oli pienempi, mikä oli silleen mulle huono, koska mä tarvin silti tietyn kokoisen tilan, jotta ne laitteet mahtuu sinne. Niin pitää nyt ehkä mennä vielä vähän uudelleen mittailemaan ja kattoo, mutta voi olla, että se jää aika pieneksi tai silleen just pieneksi. Laitoin toiseen liiketilaan kanssa viestiä, että pääseekö vaikka ensi viikolla kattoo heti, niin se vastasi välittäjä, että tiistain voisi olla, mutta hänen pitää varmistaa, että onko se tilan omistaja kautta edustaja töissä vai lomalla tai mitä, että sopiiko ensi viikko. Niin saa nyt nähdä, mutta anyway, laitoin myös toiseen liiketilaan viestiä, niin saa nyt nähdä, että mitä käy vai mitä. Niin, kannattaa nyt muutenkin katsoa vähän useampia. Eli minkälainen on mun täydellinen pilatestila? Sen pitää olla hyvien kulkuyhteyden päässä, eli autolla pitää päästä helposti, bussilla helposti, junalla tai jotenkin julkisen pitää päästä helposti siihen lähelle ja autolla. Ja sen ei tarvitse olla liian iso tila. Mä luulen, että joku 135 neliö on ihan hyvä. Sillä siihen mahtuu just joku 8 leffaa, 8 tai 4-8 Wunderchairia ja ehkä pari toweria ja ehkä yksi kokonainen kädelläkin. Se voisi olla hyvä, mutta se ei ole pakollinen, koska siitä reformerista saa rakennettua toweria ja towerilla pystyy tehdä silti melkein kaikki. Tai no ei pysty, mutta silleen siis towerilla pystyy tehdä niin paljon liikkeitä, että se riittää. Niin ainakin 4 toweria
Ja siihen lisäksi niin vielä perus 4 reffaa ainakin. Ja sitten 4-8 tuolia. Niin noin kaikki mahtuu sinne. Pukkari ei ole silleen välttämätön, koska ei kaikki studiossa ole pukkaria, mutta se olisi totta kai plussa. Ja suihku on tosi iso plussa, mutta ei ole myöskään pakollinen, koska kaikki studiossa ei oo. Se ei ole samalla tavalla silleen hikitreeni, vaikka eilen kun mä treenasin, mä olin kyllä ihan hiästä märkä, koska siellä oli niin kuuma. Eli ilmastointi pitää olla. Ja se pitää olla hieno sen tilan totta kai, ei mitään kämästä 70-luvun kämppää tai tilaa, vaan se pitää olla moderni, hieno. Se pitää olla keittiö, jääkaappi, mikro, vedenkeitin, asteenpesukone, ehkä asiakkaalle joku kahvikone ja no vessa totta kai, ilmavessa luultavasti pitää myös olla, pesukone, kuivausrumpu. Mihin mennään parkkiin? Mä en tiedä yhtään. Tossa on 60 minsaa. Tää on poliisiauto, mikä tuossa on. Et joo, jos joku löytää mulle tommosen tilan, niin saa vinkata. Mitä? Että keskitytään nyt hetkeksi siihen, me löydetään parkkipaikkaa. Oi, tästä oli meidän ensimmäiset annokset. Me otettiin joku menu. Siinä on kiva. Ootko sä päivittänyt jotain vai? Oi, tää tuoksi nyt superketään jotain. Tässä on mun jälkkäri. Näinkö ne on?